Tässä kaksiosaisessa videosarjassa seurataan Viron TET-reittiä toukokuussa vuonna 2024. Morjesta. Reissua puskee. Vuoden ensimmäinen vähän pidempi reissu. Mennään tällä. Se on pakattu ääriämmiin täyteen. Käyttiin Garminin tommonen Adventure Mode. Mikä tää on? Adventurous Routing. Kestää Helsinkiin 5,5 tuntia. No, katsotaan mennäänkö koko matka sitä pitkin vai ei, mutta tarkoitus olisi kerkeä 15 Eckerö-lainilla Viroon ja sieltä sitten ihmettelemään reittejä siellä. Kelihän oli ihan mitä mainioin. Pikkasen vilponen vaan tää menonmatkakin. 7 astetta näytti mittari. Ja kyllä se siitä sitten meni. Satama alkoi lähestyä. Kello oli vähän vajaa 2. Matka meni ihan mukavasti. Toki ajatukset jo siellä Virossa vahvasti. Viron saavuttiin. Sitten olikin pieni ajaminen siinä Tallinnan liikennekaaoksessa. Ja läheiseen hotelliin, parkkihalliin sai hyvin pyörän talteen. Hyvin oli tila. Sitten pieni kierros Tallinnassa katsoo vappuhulinoita ja valmistautuu seuraavan päivään. Päivä 2. Tarkoitus Tallinnasta Toilaan. Päivä alkoi aurinkoisena ja siinä aamukävelyt Linnanhallin maisemiin tutustumaan ja odottelee, että hotellista saa aamupalaa. Tallinnan Linnanhall valmistui Moskovan kesäolympialaisiin vuonna 1980. Se pitää sisällä muun muassa 4200 paikkaisen salin, jäähallin. Viimeinen tapahtuma ollut joulukuussa 2009. Nykyään pahasti päässyt rapistumaan ja suljettuna muuta kuin pihalle voi käydä kattelemassa. Päivä numero 2. Täällä hissi ei päästä suoraan tonne. Lähdetään Tallinnasta kohti itää. Toivottavasti päädytään Toilaan. Viron TET-reittejä, 3. reitti. Taitaa olla aika pitkä. Kattoo kerkeeksi ajan kokonaan, mutta eihän se olekaan se idea, että kokonaan välttämättä ajaa. Katsotaan miten mennään. Hissi sai odottaa noin 5 minuuttia. Toisella hissillä pääsee kellariin toisella huoneessa. No. Siellähän se otteleekin päivässä ikkailee. Ei muuta kuin katsotaan. Tallinnan TV-torni. Peruskivi muurattiin 1975.
ja ensimmäinen televisiosignaali lähetettiin 4 vuotta suurin piirtein myöhemmin. Tornin korkeus 314 metriä ja Pohjois-Euroopan korkein avoin näköalatasanne ja ravintola on 175 metrin korkeudessa. Seuraava pidätys olikin Jakalan vesiputouksessa. Putous on lähes 8 metriä korkea ja yli 50 metriä leveä. Putous on Virun levein luonnollinen vesiputous. Sitten päästinkin vähän enemmän ajamaan. Hyvin huomasi heti, että talven jäljiltä vielä vähän ruosteessa ajotaidot. Ne vähäisetkin mitä on joskus ollut. Mut kyllä ne tän koko reissun aikana sitten jo loppupäässä alkoi huomaamaan, että vähän itseluottamusta ajamiseenkin oli tullut jo pyörään. Yksin kun liikenteessä, niin pitää aina arvioida, että mihin paikkaan kannattaa mennä ja mihin ei. Eli tässäkin pätkällä oli yksi kohta, jonka päätin sitten loppujen lopuksi kiertää. Renkaina tällä reissulla oli takana uusi Mitaksen Enduro Traili ja sitten edessä oli Mitaksen E9 jo vuoden ajettu. Sen takia pistin Mitaksen taakse noinkin tai 50-50 renkaan, kun tiesin, että assukilsoja tulee joka tapauksessa aika paljon ja halusin varmistaa, että kuminta tämän reissun kestää. Muuten toimi tosi hyvin, mutta tietenkin kaikista pehmeimmät kohdat oli vähän ja mutasimmat kohdat oli sitten vähän pidossa toivomisen varaa. Matka eteni niin verkkaisesti ja kilometrejä oli vielä paljon, niin piti siinä sitten ottaa pieni asfalttisiirtymä, koska halusin vielä käydä tänään Kivioiden kaupungissa ja Aidun kaivosalueella.
Taisi heidän ajamat. Veikkaan, että oli ihan hyvä idea, että en lähtenyt tänne ajamaan. Paitsi 10 metriä. Aidun louhos. Vuonna 1974 avattu avolouhos Itä-Virumaan. Aidun kaivosalueen koko oli noin 25 neliökilometriä. Kaivostoiminta Aidussa lopetettiin vuonna 2012. Louhoksen sulkemisen ja pumppauksen loppumisen seurauksena alueen eteläosassa sijaitsevat kuljetustiet täyttyivät vedellä ja muodostui omaleimainen tekojärvien eli sivukanavien verkko. Sitten alkoikin päivän ajot lähenee loppua. Eli hotelli oli varattu Toilaspaasta. Sauna kyllä maistetaan reissun jälkeen. Suomenlahti alkoi näkyä. Illalla sitten vielä aivan upea auringonlasku. Sitten mennään taas. Mennään. Tuollaista tarttuu. Katsotaan, mitä päivä menee. Aika pikavisiitti oli tämä spa, mutta eilinen ajopäivä veny vähän. Ehkä tänään vähän easy. Tervetuloa Viron tetreiteille. Järjettömän pitkiä suoria ja 90 mutka ja samanlainen. Ei tää ole paha itse asiassa vielä, niin on useamman kilometrin suoria. Ainakin viimoti ollut, kun on suunniteltu näitä teitä. Lisää vesiputouksia.
Miksi mä oon täällä, kun mä pelkään korkeita paikkoja? Nämä linnut ei kottaraisen kutsun huudosta oikein välittänyt. Niitä oli aivan järjetön määrä noita lintuja. Tankkaamassa kun kävin, niin huomasin, että kilpi oli vähän ottanut osumaa eilen, niin sitä piti vähän fiksata siinä sitten. No niin, nyt taas viimeistelyt nippusiteillä. En edes jaksanut poikkasta komeata piltemaa tuommoista kuormaliinaa. Niin. Sillanmäen kaupunki sijaitsee Suomenlahden rannalla. Teollisuuskaupungin syntymävuotena voidaan pitää vuotta 1946, kun alueelle päätettiin rakentaa öljyliuskeman käsittelytehdas, jossa tuotettiin uraanioksideja. Teollisuuden alan vuoksi kaupunki tunnettiin pitkään suljettuna kaupunki. Seuraava kohde olikin Viivikonnan aavekaupunki. Aikoinaan oikein kukostunut kaivoskaupunki, mutta alkoi pikkuhiljaa tyhjenee sitten kun kaivos suljettiin. Heti Viivikonnan jälkeen alkoikin jo ennalta tiedetty vähän haastavampi osuus, mutta päätin käydä kurkkaamassa. Toki tämä päätyi niin, että luovutin tietyssä pisteessä ja kiersin koko paikan. Pehmeitä tuntui olevan ja siinä vähän piti välillä kävellenkin käydä skauttaamassa, että mikä reitti voisi olla sellainen, mistä pääsisi ja missä on niin pehmeitä, ettei kannata käydä upottaan pyörää siihen. Tässä kohtaa sitten uskallus loppui ja totesin, että en riskeeraa sitä, että on jumistuolla ja tämmöistä. Siinä sitten takastulomatkalla vielä hölmöilin itteni. Takapyörä tippu kuoppaan ja sitä sitten revittiinkin irti. Semmoista millaista puuhaa se
yksin seikkailuajaminen on ei siinä. Me Viro. Siellä on semmosia tetreittejä. Ne on ihan mukavia lepposia. Justia jos puskee hikeä eikä juurikaan hengästä. Haikaroita, kattohaikara. Niitä pesiä näkyy tällä reissulla tosi paljon. Sitten pieni pysähdys Peipsijärven rannalla. Peipsijärvi on Viron ja Baltian suurin ja Euroopan 5. suurin järvi. Vesipintala on 3500 neliökilometriä. Jaha, olisiko se polkusekoilu siinä ja vedettäisikin viimeiset 40 kilsaa. Olikin oikein vihreitä jo tässä vaiheessa. Siellä sitten Tartossa pikainen tutustuminen kaupunkiin ja syömään ja sitten lepäämään ja odottelen seuraavaa ajopäivää, joka jatkuu seuraavassa videossa. Joko seuraavan videon tai sitten yksi extra video voisi koittaa miettiä reissun kokonaisuudessaan. Paljon meni rahaa, paljon tuli kilsoja, tämmöistä juttua. Ja mitä opin.